Tätä sarjaa kestää 6 kertaa 30 minuuttia. 6 kertaa 30 minuuttia. Eli 6, 12, 6. Joo, kyllä se kestää. Kestää se pitkään. En mä nyt rupea laskemaan, kyllä mä sen äkkiä nyt nopeasti saisin laskettua. Kello on 7 aikaan illasta. Se on yöaika, ei nyt pitäisi enää mitään ruokaa tehdä, mutta kun on nälkä, niin silloin tehdään ruokaa perkele, eikä ajatella, että 6 jälkeen ei syödä mitään. Nyt on pakko syödä, kun ei pystynyt syömään aikaisemmin. En oo syönyt rasvaa vuoden 07 jälkeen. En oo syönyt rasvaa 07 jälkeen. Se on... Niin, ai että on hyvää. Nam. Maista sinäkin. Tällaista herkkujen herkkua. Näihin kuvia tunnelmiin tähän. Itekin vetelin sitä rasvaa siihen malliin, että naparuskaa, mutta mä oon sen lopettanut onneksi. Sen syön niin kokonaan, että ei tuu mitään, vaikka sitä voita pitäisi syödä, mutta ei. Hienoa, kun et syö kello 6 jälkeen. Olen siitä itsekin kokeillut ja en laihtunut, mutta laihduin onneksi. Noin 3 kautta 5,5. En tiedä sitten, että vähän on alkanut tuntuu tää juttu, että onko toi työelämä edes mun juttu. Tuntuu vähän siltä, että ei se välttämättä se työelämä oo se mun juttu, vaan aivan jotain muuta. 3,7 kilometriä tunnissa saa ajaa. Ihme nopeudet. Ei edes 40 saisi ajaa. Ja mun hiustyyli on pitkät hiukset, mä kuuntelen heviä, niin sen takia mä pidän pitkiä hiuksia. 100% Tabasco. Tuon sanoi, että ei voi missään, että Voi sanoa, että ei jumalauta. Kattokaa mun olemusta. Mä oon ihan päissäni. Voi sanoa, että mä oon Nyt oli 5/5 ehdottomasti. Vedä homo käteen. Tuo tullessaan, ei muuta tsemppiä.